Kassu ei uskalla haastaa kotsilla. Kongi ei uskalla haastaa, pitää tulla apuun vai? Ja Nikke ottaa ekan voiton. 4 peliä. Nikke otti ekan voiton. Jaksaako Kasperi vielä jatkaa? No ja jatketaan vaan 4. Mä en oo nyt. Seuraava peli. On kyllä Nikke iso mötkylä. Ja ohi Kassu laittaa niin kummaa. Peli on 1-1. No niin, jatketaan. Kumpi laittaa maahan toisen? Näyttää hyvin vahvasti siltä, että Niklas laittaa. Tilanteet voi muuttua. Kumpi laittaa? Kasperi jo sattu siellä. Kumpi pääsee? Nyt näyttää aika tasaiselta. Tasainen meininki. Kassu sen! Ei kun ei nappaa. Pääseekö Niklas vielä? Onko Niklas? Niklas luovuttaa. Vai luovutatko? En oo. Okei, peli jatkuu. Tämä on kyllä pitkä erä. No niin, ja hei! Kasperilla olisi hyvät mahdollisuudet, Nikke. No niin, ja nyt se on todistettu. Kasperi voitti 2-1. Miten niin? Tämä matsi meni 2-1. Seuraava. No niin, pojat. Seuraavaa mennään. Ottiko Kassu voiton? Nikke voisi nousta siitä vielä vaan eteenpäin. Luovutatko? Ei luovuta vieläkään edelleenkään. No nyt se on En oo maassa. On maassa, jos toinen kaveri on päällä. 3-1. Seuraava peli, jos Kassu voittaa. Jos Kasperi voittaa tämän pelin, niin voittaa. Ja sit hän voittaa koko pelin. Siitä ottakaa. Ottakaa vaan matsia. Nikke näyttää hyvin sille, että Kasperi voi voittaa. Anna teille vielä 15 sekuntia. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 ja Kassu jyrää likuun siitä. 1 erää vielä. Nyt tämä päättyi tähän. Kiitos kun katsoitte ja moro! Heti.